Meille suomalaisillehan ei me oikeastaan tiedetä kauhean paljon, että miten Suomessa korkein oikeus tai korkein hallinto-oikeus, miten sen tuomarit valitaan ja mikä heidän asemansa on. Mutta yhdysvaltalaisessa vallan kolmijakosysteemissä, niin se menee selkeästi niin, että nämä tosiaan on nämä punnukset ja vastapunnukset, ja ihmiset näkee koko ajan, miten oikeuslaitoksen toiminta vaikuttaa päätöksiin ja poliittiseen prosessiin ja heidän jokapäiväiseen elämäänsä. Ja Yhdysvaltain korkein oikeus, joka tietysti tulkitsee sitä, että onko jossain päätöksessä noudatettu Yhdysvaltain perustuslakia, niin sen valta on erittäin suuri, ja mikä on sitten ehdottoman tärkeää on se, että siellä ei ole eläkeikää. Eli toisin sanoen sitä ei voida ennakoida, milloin nämä korkeimman oikeuden tuomarit jää eläkkeelle. Ja tosiaan nyt on katkolla tällä hetkellä yksi paikka, jota ei ole vielä saatu täytettyä. Ja sitten toisaalta on oletettavissa, että ihan tässä muutaman vuoden sisään niin muutama paikka vapautuu lisää. Eli nyt, kun seuraava presidentti pääsee tekemään todennäköisesti sellaisen tempun, että hän pääsee nimittäin korkeampaan oikeuteen jäseniä, jotka tulee käytännössä niin kuin muuttamaan sen enemmistön joko konservatiiviseksi tai niin sanotusti liberaaliksi, eli vapaamieliseksi tässä mielessä. Eli siinä on todella iso asia kyseessä.